No niin, mitä ohje sanoo sitten? Katokko tää on nyt oikein, siis että on mies ollut veteen. Se on niin vetelä. Tarkoittaa varoittaa punkkikulma nostassa. Ole varovainen, ettei mikään putki irtoa. Suorista peltokaikassa sitoinen, että kaikki kulmaa tulee karkkuun. Sen kötterna tegelstenar i botten liksom. Ja. Ja, och sen Köttet på tegelstenar. ja, och sen häller det där på. Sen har vi bränt helt bra så här hela tiden på. Joo, jag tänkte att man skulle mocka liksom fylla på hela sanden. Ja. Ei ne itse det var Var ni tegelstenar i botten? Ja. Joo. Varo. Ja. Och vi borde där inne där med en bara i huset. Och värma till. Husvagnen. Ska vi bära det under husvagnen, Carita? Nej, ja, det kanske blir lite för varmt. Pelottaa vähän. Pelottaa. Vähän on pelottaa. Uudestaan ottaa gott. Lähtee pois. Det är lite sån där mehuja där. Joo. Miten sä haluat tämän? No et mä tiedä. Onko sulla Pitäisikö kulma auki? Tuolla saksilla. Niin mun mielestä tehtiin viimeksi. Ops. Joo. Hyvä. Oi. Ja. Joo. Tulee vähän. Pikkuinen pala poli. Joo. Aika paljon on mennyt kasaan, jos huomaa. Joo. Kyllä. Riittääkö tää meitä? Kyllä se riittää. Ei nyt lähdetä tekemään vielä lisää kuitenkaan. Joo. Varmaan lähdetään. Voisiko tuossa nuggetteja laittaa kans tohon päälle? Kanskat ne. Silikoni on tuolla pöydällä. Ei tässä niinku periaatteessa hanskilla. Laittaa niinku ranteeseen näin. Ei oo, mutta kyllä sikkahanskat jossain vähän ottaa niinku tuohon. Tuolla ottaa nää näpit palaa. Okei, olisiko tässä niinku potut vai? Minne noi kaikki muut? Onks täällä nyt niitä astioita? No täällä Tässä on pari. Vai tässä on tuolla? pari. Okei, mä en näe. Eli mitä oli seuraavaksi? Tätä pottoa vois niinku laittaa. Laitatko joo, jos on Hyvä poika. Pottujen paikka täällä on. Täältä. Nämä tähän folioon. Ja, men de är smutsiga. Ja, den är yttre, ja. Mitä? Oj. Okei, mä tunnistetaan maton. Joo. Hyvä, näin. Se oli gott ut. This are well done. Oj, det är hyvä kauri. Se on tuplapeesi ollut.
pitää olla vähintään tupla. Joo, näköjään. Näköjään. Sä. Jag ska nog sätta in den i sås. Har du den där? Nej, nej, men förut... No, Aha, okej, sorry. Keikaspa siitä. Mitä? Sulla on ihan oikea lasi. Joo. Ai jaa. Joo. Se rottamina. Skål! Skål! Chin chin. Black is beautiful. Black is beautiful. Mitä sä katsot? Miten ikinä voi tehdä pehmeäksi? Vai vanilja? No se on vanilja. Vanilja. Sommerjoki. Ja, raudenväling. Joo. Behöver hästen avfalla också dötteren. Se on 100% rätt. Oj, vad den ser god. On täällä. No ja. Joo. Joo. No. Vikunja. Joo, minä osaan. Vikunja. Yeah. A white bird that bring babies to the mother. Oh yes. Haikara suomeksi. Haikara, okay. Haikara. Okei. No, itse. Suvuoro. Fundera där. Joo, ja fundera. Snurra. No joo. Naapuripappi. Jaha, myyrä. Mintu. Det är Jenny som säger. Kyä täällä. Jenny och Tisas förlag. Silvää täällä. Ai Silverturn. No, Se on nyt. Silvää täällä. Silverturn.